Kuvaako? Kuva. Okei, tänään on Thai red curry. And some coriander. Hirveesti siellä laitettu. Mut nämä ainakin toastaan. Pikku chilei. Et. Tää. Ei. Oh no. Hanno. Sitten meillä on tällaista... Mitä? Tarvitse maitoa. No niin. Kumihanskat käteen. Mä aloitan näillä pikkuchileillä. Tähän kyllä tarvitsee jonkun... Tähän tarvitsisi saada suojalasit. Tähän kohtaan. Suojalasit. Kyllä nyt on. Oh. Alkaa olla vähän tämmöstä... Sallotti. Tossa on yksi tommonen. Mielestä korianteri, se maistuu vähän saippualta. No kyllä mä en tähän vähän laittaa mehua. Nice pounding. Now we are cooking. See Jamie Oliver be like, spank it. Hei. Ja toput menee sinne nyt. Nyt mä alan flippailemaan näitä. Oh shit. There we go. Vähän tätä kokos. Nyt kato, täällä on öljyä ja vettä. Toi riittää. Oikeasti pelottaa, että se on liian tulista. Toi ihan varmana. Mä luulin, että se kookosmaito on vähän enemmän nestemäistä, sellaista läpinäkyvää nestettä. Kalakastiketta. Joo. Oh, that is spicy. Joo, tää on huono idea. Kieltämättä. Nyt menee tofu. Maku ratkaisee. Mille se maistuu? Onko se tulista? No se aika. No sellaista siedettävää. Mäkin ehkä lisää vähän lisää. Mitä? Ketsuppia. No. Kalakasike kyllä antaa siihen hyvän Umami. live-mehua tähän. Joo, anna mulle. Give it to me. Baby. Mutta näihin kuvia ja tunnelmiin. Hyvä. Vähän liian iso vaiva tehdä alusta No loppuun. hähkä.